Mut sä olit kuitenkin onnellinen äsken, kun sä näit mut ja joo, muistit, että me lähdetään Puolaan syyskuussa. Niin, niin sehän tuo aina onnen kato kasvuelle. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla ollaan Jyväskylässä Sektorallissa katselemassa maisemia ja palveluita. Aika hyvälle mestalle päästiin katselemaan myöskin rallihommia. Tämä video on tehty yhteistyössä Teiskosen kanssa. Suuret kiitokset Akille, joka mahdollistaa koko tämän videon hommat. Eli harjunpipit, kattomiset täällä, yöpaikat ja muut. Tulkaa ensi vuonna Teiskoseen, mutta nyt lähdetään videon pariin. Katsotaan, millainen reissu meillä tulee olemaan. No niin, huoltoparkki tultiin tosiaan. Käydään katsoa sekana tuolla sisällä, näkyykö sisällä tuttuja. Ainakin Asumaan Teemu ja muita siellä pitäisi olla, niin lähdetään tsiikaamaan. Täällä on aika lämmin fiilis, täällä ei paljon ilmastoa nyt pyöri. Niin katsotaan, löydetäänkö joku kuljettaja haastattelu. Kuvat tänne, Teemu laittaa täällä nimmareita valmiiksi. Ei ole leimasinta. Mennäänkö katsoa oikein sisäpuolelta. Kato! Noita vesisateet, niin nää on vähän kuivamassa. Hei! Ei me kauhean tylsä kysyä, että millä mietteellä ralli, koska tämähän tulee rallin jälkeen. Mut mitä muistoja Jyväskylän rallista? Montako kertaa sä oot Teemu ollut täällä ajassa? Tää on niinku 7. MM:n puolella. Ja sit mä oon kerran ollut vetomiehissä ajaa silloin niinku puolikkaan kisan niin sanotusti. Ja, tai itse asiassa 2 kertaa. Se oli... Ei katso silloin vetomiehet ajaa vaan niinku nytkin, niin ajaa vaan sen iltapäivällä. Eikö... Niin jos ei ulosajon takia ei ollut puolikas. Ei. Ja sit mä oon ollut kerran kartturinenkin täällä Nevanpään Kimmolla Starretilla 2005 vai 6 vuonna vetomies. Okei, okay. Eli veteraani näissä hommissa. Mitä parhaita muistoja? No varmaan 2017, kun oltiin Verse 2. kolmas Jonnen kanssa. Mutta onhan joka vuodelta kaikenlaista. Tää on niin pitkä kisa ja tapahtuu kaikenlaista. Ja... Mut kyllähän ne isoimmat fiilikset varmaan sijoituksien jälkeen sitten sä meet tuolla jossain Jämsässä, kun sä näet, että sulla on 30 kilometriä autojono molempiin suuntiin ja puikkeherit siellä ja yleisö on ihan ties missä siellä siirtymille ja näin, kun näet sen, että sitä olisi niin älyttömästi sitä porukkaa, niin kyllähän se niin kuin aiheuttaa semmoisia kylmiä väreitä, että vitsi on niin kuin, tänne pitää vaan niin kuin tulla aina. Mitäkö se noilla siirtymillä, onko niissä joskus sellaista, että siellä on niin paljon ruuhkaa, että on niin kuin tosi vaikea päästä poikkelehtimaan myös? Ja sitten siellä on niin kuin monesti myös on niin, että no siellä on paljon liikenneohjaajia, sitten poliisit tulee vetämään letkaa kilpa-autolla. Et siihen tulee aina se 3-4 kilpa-autoa ja moottoripyöräpoliisi tai menee pillin päälle edellä, me saadaan seurata sitä, että se vie vastaan tulevan kaistaa edelleen. Sitten kun rauhoittuu, niin sitten se antaa meidän mennä. Ja... Niin joo, että täällä niin kuin autetaan kyllä, eteenpäin virkavalta auttaa ja tietenkin liikenne. Koska meillä on tarkka aikataulu. Minuuttiaikataulu, niin me voida jäädä sinne. Nyt kun Ruuhimäestä tultiin, niin Vaajakosken APClle asti 20. Aivan tukossa. Onko driftingautollahan, sehän on ihan hirveä ajaa siis niin kuin kaupungissa. Onko nämä myös sama? No joo, siis onko nämä vähän enemmän? Onko no niin, no siellä joku stage mod? Tai sellainen siis joo, road modella ajetaan, että kyllähän se hyvin siviiliautomainen on tietenkin silloin, kun ollaan liikkeessä. Mutta sitten kun tuommoinen jono, että hirastetaan, kiihdytetään, joo, niin sitten sen kytkimen käyttö ja ne kaikki siinä, että ajaako ykkösellä vai kakkosella ja ei ole häviä. Ei ole nautinto. Ei todellakaan. Hei, tsemppiä ralli. Kiitos. Pidä oikein hauskaa ja katsotaan pitäkää, sunnuntaina, pitäkää kuinka, te myös. Kuinka korkealle pääsit. Otetaan täältä vielä yksi, pakko näyttää yksi behind the scenes, kuinka rallimiehet on täällä. Ei tarvi kenkiä eikä mitään, kyllä kelpaa. Jaha, täällä on pyöränkulmien säätöhommaa. Tollaanko te katsotte? Eikä sellaisilla levyillä kuin meillä. Me katsotaan tämmöisillä levyillä. Meilläkin on levyt, mutta meillä on erilaiset. Aika hyvä, aika hyvä. Meidän koreihin ei voi vaan luottaa niin paljon, että voisi tollaisilla. Niin, joo. Emmekin tarkistetaan vaan samalla lavinassa. Että niin, samaan suuntaan. Nyt päästiin katselemaan vähän bäkkärillekin. Täällä on Raution ja TGS ja muita ruokapalveluita. Niin rallikateringi hoitaa täällä.
nämä miehet, mitä te näette taustalla, niin ne on ihan vaan nakkipiilossa täällä. Tullut katselemaan niiden työhommat on tuolla puolella. Nyt me päästiin oikeesti bäkkärille, päästiin rallikeitteringin takahuoneeseen ja oikein keittiöön. Teekö se täällä kaiken? Aika pitkälti joo, niin kuin, siis mitä tässä tehdään, että joo. Seitsemälle autolle tehdään. Paljonko siinä niin kuin, ruokaa menee viikonloppuaikana? No, 120 annosta päivässä, plus ampulat, plus 60 henkeä. Nopeasti, mistä idea aikoinaan lähti? Ei, tää ei ole vanha projekti. Siis, ei, no harrastusmielessä on tehty paljon. Silloin korona-aikaan tehtiin tuolla Tunturissa ihan kaveriporukalla ja sitten siitä ihan nyt kaveriporukalla tehtiin ja sitten tuo arpiaisen henkilö tuli tekemään kysymään silloin Turussa joskus 3 vuotta sitten, että kiinnostaisikin ja silloin tehtiin Rinterin kontissa. Mä sanoin, että tässä ei oikein mahu teidän määriä tekee ja ihan siis lähti ja sitten tehtiin tuo just tuo Toyota Junnurokki, niin sitä saa tehdä ja no niin. Tehdä ja tota, mutta tuota testihommia vähän oli kakkoselle. Silleen, ihan. Harrastuksesta lähti tääkin homma. No joo, kyllä. Niin, miltä nyt on nähnyt maailmat, nyt on tää niinku oltu tuolla nuo MLot. Kyllä. Laurin kanssa. Ja joka puolella niin, mä katsoin, että nähnyt vähän sitä kohtaa. Kyllä. Hei, tsemppiä viikonloppua. Hyvä, kiitos. Kelihän se höllii täällä ulkopuolella aika nätistikin. Täällä ollaan tosiaan. Kuin morsian, ei yhtä kaunis. Kato, täältä löytyy imitaattori Matti. Onko se tänä vuonna Teiskosen hommissa? Mä tuun käymään siellä vieraaksi. Mä oon nyt tuota Joo Iivarin tämmöisessä sponsoribussissa heittämässä tätä tuttua hölmöläppää. Tuutko sä huomenna käymään laukaa? Tuun. No niin, iltapäivälaukaalla. Laukassa. Ja voidaan kusessa. Nyt kyllä. Ja voidaan myöskin sanoa, että äijä on tulossa kolmoskaudelle, ei kun neloskaudelle Kaukonen kästi. Tähän sovittiin jo viimeksi. Niin oli. Mutta niin ei me keretty tekemään. No niin, totta kai. Joo, Noniin. Joo. Siellä me nähdään. Hei, oikein hauskaa rallia ja me nähdään. Totta kai. Joo, jees. Otetaan. Täällähän tosiaan on kaikkien tiimien myyntikojuja. Löytyy pikkuautoja ja Toyotan autoja. Tuolta käydään tsiikaamassa. Sieltä saisi uutta modelia. Saisi 99 € ja mukeja. Haluaisinko muki? Toyotan muki. Tai sitten täällä on myöskin itse asiassa Kallen myyntipiste. Löytyy KR69 paitoja, lippiksiä. Täällähän on eniten ruuhkaa Kallella. Ja sitten tietenkin Hyundait ja Fordit ja Skodat ja muutkin löytyy täältä. Mä oon aina sanonut, että tää Hyundain on aika huikeen näköinen tää motorhome. Katteltiin sitä jo viime vuonna, että ei kyllä pääse kukaan muu tähän. Aikamoinen. Katsotaan, vilkutellaan Fermille, jos me nähdään, ja Esupille. On rallisimulaattoria ja Skodalla jaetaan ilmaisia slussejakin. Kelpaako? Ei. Pikku tömpsy siihen niin maistuisi. Täällä tosiaan on anniskelualueita ja muuta, ruokaa ja muuta löytyy. Ja siinä kun te näette Fordin pilttu, niin katsotaan Fordi, Hyundai. On siinä ehkä pieni ero. Ihan pieni ero on ulkonäössä. No niin, nyt löytyy Toyota Gazoo Racinginkin pilttuut. Ja Jari Matin punaisen puhuva Toyota. Ja katsotaan millainen hotelli meillä on torstai perjantai yönä. Katsotaan, selvitetään, että onko meidät laitettu listoille. Kaukonen Ville. Joo. Ja. Löytyy. Eli teitä onkin 2 henkeä. Kyllä. Ja olette yhdessä. Joo. Joo, kyllä vaan. Jaha, mennään katsomaan sitten perinteinen hotellitsekkaus tonne toiseen suuntaan. 204. Oi. Ja legendaarinen, missä kohtaa TV. Oi. Kyllä on vaaleet. Mitenkä mä voin mennä kengät jalassa tänne sisään? Oho, kyllä. On TV siinä. Tää on tosiaan
yöpuu-hotelli. Putikuu. Hotel yöpuu. Ja täällä meillä on jotain kirjekuorta. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Ai niin! Tähän huoneen hintaan kuuluu. Eli kiitos Akille, suoraan sanottuna. Niin kuuluu, tervetuloa juoma. Talon viini, kolmosolut, siideri tai virvoitusjuoma. Mutta mitä meillä on täällä? Katsotaan. Vestäni. Vippi-sekto. Sekto-vippi-harju tänään illalla. Ja on ohjeita, mutta luetaan nää kotimaista härän ulkopuolelle. Maistuu. Ja tervetulias rinkit hän kuuluu. Ja vaikkei paperissa tai lapussa lukenutkaan lonkero, niin sai lonkero. Oi. On hieno hotelli. Käännetään tästä. Täällä on tällainen pöllövaarin, ei unipiha niin kuin Veera luki tuolta, vaan se oli pöllövaarin viinipiha. Tyylikkään näköinen mesta. Me ollaan yleensä oltu Sokos-hotelleissa ja muissa, niin tää on vähän tällainen, onks tää vähän meille fiini paikka? On. Mä oon Sinia opettanut tuolla editointihommissa, niin saatiin palkkioksi kyyti. Kuski hommi joutui. Kyllä. Kato, niin ne tulee ne kaikki viulut maksettavasta. Joo. Ja täällähän se on stadionilla Harjun vippi tänä vuonna. Aika vehreä on nurmikko. Olisiko aidan toisella puolella vehreämpää, kun siellä on premium vippi, mutta me ollaan täällä ihan, no ei nyt kuolevaista, mutta normivipissä. Tuolla näyttää olevan vähän hiljaisempaakin. Nää tänne, missä on ihmisiä ja yleisöä ja viihdykettä. On täällä iso screenikin. Mennään katsoa, mitä Harjun vippi tuo tullessaan. Katselupaikathan on tuolla toisella puolella. Tervetuloa ja drinkki numero 2 tänään. Jaha. Hei, tervetuloa. Kiitoksia. Täältä löytyisi mansikka daiquiria ja sitten espresso martini alkoi. No niin, tätähän sä aina etelässä tilaat, kyllä, niin otetaan sellaiset. Kiitoksia. Kauniissa maisemissa sitä pääsee syömään. Täällä oli jotain juustoa alkupalaksi, leipää, vähän savukalaa ja tässä tuossa oli joku piirakka. Oi. Kala nyt ei ole, kylmä savu ei ole meikäläisen ystävä. Mutta sä löysit kanssa alkupalat. Ja sitten on pääruuan aika. Perunaa, lihaa, kastiketta, katsotaan. Tuollahan se lukee, mitä meillä on. Ja ainakin valinnanvaraa on juomissa, kun on samppanjasta koktaileihin ja konjakki, miksereihin, kaljaa ja siideri. Löytyykö sieltä jotain? Ja tilat täällä on hyvä. On katettua tilaa hyvin. Toki saisi olla aurinkoisempi keli, niin olisi mukavempi, mutta... Hei, mites ruoka? Oli hyvää. Ruoka oli hyvä. Vähän uuden kameran opettelua tässä koko ajan. Tää vähän pyöri. Oli hyvä. Mutta puuhaarukka, puuveitsi, niin suuri miinus. Sä et voi mitään, mitä se oli, naudan. En muista mitä. Jotain, niin sä et voi puuveitsellä leikata, ikävä kyllä. Mä heitin sen aina kerralla suuhja. Vanha predatori niin hoituu. Me otetaan yhden kylmät ja mennään katsomaan, näkyykö autoja. Löydetäänkö joku haastateltava? Markku Aleni nähtiin, mutta ei nyt viittitty häiritä Stara. No niin, tänne Harjun vippiin päästiin. Ja täältä löytyy oikein legendaarinen, jos me kyseltiin äsken asumaan Teemulta, mutta sehän on sehän nöysi poika. Niin Harri Rovanperä, millä mietteellä tähän ralliin sä lähdet kattelemaan? Yhtä hyvillä mietteillä kuin joka vuosi. Ja toivotaan, että kilpailu kulkee hyvin kaikkien osalta. Mitä joku nopea Jyväskylän muisto, miksi tää on niin hieno ralli? Täällä on huikeat hienot tiet, järjestelyt on viimeisen päälle. Ja hienoja pätkiä ja yleensä on ihan huippu, että
se antaa sen lisää boostin siihen. Onko jotain mitään muistoa? On hyviäkin ja on huonojakin taas omalta uralta, mutta nämä kuuluu pelin kuva. Kyllä, kyllä. Hei, kierräksä enemmänkin pätkiä? Kyllä on tarkoitus kiertää. Seurataan kaikkia kärki 20-30 kavereita, mitä pystytään ja sitten vaihdetaan paikkaa. No niin, hei, toivotaan, että sunnuntaina on hyvä tulos siellä pohjilla ja sulla on ollut hyvä ralli. Kiitos ja paljon ja pidä hauskaa. Kiitos. Täältä löytyy Harjun VIPistä rallycrossia jokkislegenda Mika Liimatainen. Mikä on miehen tuonut tänne? No, asuu paikka ja kyllähän tää Jyväskylä on niinku semmonen niinku päätapahtuma kauden. Sä oot kuitenkin niinku rallycrossi jokkista. Ootko sä ajanut koskaan rallia? En koskaan. Nolla rallia. Onko ollut koskaan mietinnässä? Ei oo kyllä. Onko sinä liian pitkiä? No, liian hidasta. Mä oon sanonut samaa kuin riftingissä joku, kun ajan ralli, mutta ei vittu, ei. Siellä on puita ja siellä on kaikkea ja pitää ajaa yli 10 minuuttia ja tällaista. Niin. No, joku ADHD on, että ei pysty keskittyä noin pitkiin hommiin. Mikä tässä Jyväskylässä on just, niin sä oot varmaan käynyt muissakin ralleissa. Oon käynyt paljon, joo. Kyllä tää on niinku keskisuomalaisuutta ja suomalaisuutta muutenkin, niin kyllähän täällä on niinku, ja tietysti kun Kalle on nyt ja Esuppi ja nyt on tullut nuoriso oli säätä hommaa, niin on niinku hauska seurata. Mitä kun varmasti tälle videolle tulee kommentteja, että pitäis mennä sinne metsään, kun me kuvataan täältä ja me kuvataan Teiskosen VIPistä, niin onko sä ollut penkalla oikein kunnolla kattoo joskus? Kyllä mä joskus oon ollut, oikein niinku perusrallivernona. Sieltä näkee parhaita, eiks näin ole? On, todellakin. Tässähän me ei nähdä, kun ei todellakaan, yksi kommaa. Mutta täällä ollaan viihtymässä ja verkostoitumassa ja kyllä sellaista. Joo, ja paljon asiakkaita ja muuta. Kyllä. Paljon tuttuja ja muuta, niin tää on ihan hyviä hommia muutenkin. Kyllä. Hei, suuret kiitokset haastattelusta ja tsemppiä rallycrossia Jokkiksen puolelle. Kiitos, samoin teille. Kiitos. Hyvä, moro. Se on kaikki valmiina, kamerat on valmiina, koska Kalle Rovanperä tulee. Kalle Rovanperä tulee. Jonne Häkkönen lukee luottia. Ja nyt on hieman lykkäystä päällä kohden. Kalle Rovanperä Hei, meillä olisi mahdollisuus saada haastattelu täältä niinku Busse Grönholmin tuolta taustalta, mutta me saatiin tänne hevosmiehiä. Eikö Busse antanut haastista? No antaisi se varmaan, kun menisi oikein huudattamaan, mutta kun se on tuolla kahdella kädellä jo niin. Niin, niin. Ja me ollaan noita mestareita jo haastateltu niinku Harria ja muita. Hei, mitä yhteistä on raviurheilulla ja rallilla? No kyllä mun mielestä siinä on semmoinen tietty riskinottokyky niin, että pitää mennä turvallisesti, järkevästi, mutta kuitenkin koko ajan sillä tietyllä limitillä, mitä Jukka on mieltä. Samaa mieltä, että niinku periaatteessa ensimmäinen pätkä, mikä ajetaan, niin meillä voi olla ensimmäinen kurvi, niin siihen ei saa niinku periaatteessa ottaa liikaa riskiä ja pilata omaa kisaa. Että omalla tavallaan se ensimmäinen etappi, mikä siinä alussa hoitaa ja hoitaa kisa loppuun asti. Mitäkään raviurheilussa se valitaan, että mistä kohtaa sä saat lähteä siitä auton takaa? Siinä on niinku lähtöradan arvonta silloin, kun hevosta ilmoitetaan. Okay. Niin sitä ei saa itse valita. Jos sitä rupeaa valittamaan, niin kyllä tuomaristo palauttaa sen lähön siinä kohtaa, että se ei onnistu. Että pitää lähteä niitä paikoita, mitkä on annettu. Ja se on varmastikin tosi ratkaisevaa, niin kuin rallissakin, miten Kallekin on sanonut niin, että aura-autona ei ole helpoin lähteä, niin sama kuin ravihommissa, niin että ei ole helpoin lähteä siltä paikalta, mille ei halua lähteä. Mikä tuo miehet Jyväskylään ja Harjun VIPi? No kyllä hevosvoimat tuo, että me ollaan kiinnostuneita hevosvoimista kaikella tavalla. Kaikella tavalla, ja on mukava nähdä tuttuja täällä ja mukava tutustua uusiin ihmisiin, niin tää on ihan loistava tapahtuma.
Joo, sama homma, että nyt on super niin kuin viikko periaatteessa Jyväskylällä, että kuninkuusravit oli viikko sitten viikonloppuna ja nyt jatketaan sitten rallien lomassa, niin päästiin käymään täällä ja hieno nähdä vähän eri lajia. Hei, kiitos paljon äijille, tsemppiä raviurheiluun ja tsemppiä ralli viikonloppuun. Kiitos. Ja tosiaan iltapalaks Grill Room Hankasalmen Suomen parhaaksi arvostellut hampurilaiset. Ei tarvi edes teille kertoa, nää on parhaita. Maistuu. No joo, Harju Pippi käyty tsiigaamassa. Oli ihan makeet mestat, mistä kattella. Ei mitään oikein silleesti isompaa moitittavaa. Kyllä kelpas naattia. Seuraavaksi näette tietenkin, että mitä on Harjun vippi torstai tai Harjun vippi perjantai verrattuna Teiskosen vippiin. Niin päättäkää itse, kumpi on sitten parempi paikka. En mäkään tiedä vielä, koska huomenna nähdään Teiskosen laukaa kakkonen. Jotenka pysy mukana. Ja sitten annetaan torstain Jyväskylä Harju Vipille pisteet. Tunnelma 5 pisteen. 5 pistettä maksimi. Annetaan 3,5. Vastapäätä oli parempi tunnelma kuin Vipissä. Mut niin se aina menee. Vipissä ei jengi hurraa niin paljon kuin siellä normilippujen puolella. Ruoka. Grill Room 5/5. Ja sitten tää perusruoka, mitä tarjoiltiin, niin puuveitsi, puuhaarukka, siitä tulee ainakin miinus, koska et sä voi leikata tuollaista lihaa puuhaarukalla, puuveitsellä, ei toimi. Ihan ok, mausteita enemmän, annetaan 3,5/5. Anniskeluhommat, 5/5. Kaikkea löytyi mitä halus. Ja ennen kaikkea ei jonoja liikaa, ei missään kohdassa kilpailua ei liikaa, jotenka se toimi täydellisesti. Fiilis muuten, 4/5. Ei huono. Menisinkö uudestaan? En tiedä. Mutta se, että siellä tapassa aika paljon uusia ihmisiä, pääsi verkostoitumaan, se on priceless. Se pitää aina muistaa. Jotenka nyt ei muuta kuin patikuu! Yö puu, hyvää yötä ja aamulla lähdetään kohti Teiskosta ja laukaa. No niin, aamupalan aika. Sai tilata ihan ekonia ja kananmunaa ja kaikki erikseen. Ja sitten on hyvä valikoima leipiä. Sitten on, kato, mitä meetwurstia, se oli jotain erikoista. Se oli Lehtolan limousiinen meetwursti. Sitten on kaikkea, mitä meikäläinen harvemmin syö. Kuorittuja kurkkuja. Kyllä kelpaa. Ja kyllä, pekoni on niinku kotona tehtyä. Ja munakin. Maistuu. Ajettiin ralli pyörimään tietenkin taustalla. Ei se Teiskonen turhaa kehon aamupala, että täällä on hyvä, koska oli todella laadukas ja kaikkea mitä aika lailla meikäläinen ainakin aamupalalla syö, jotenka suosittelen aamupalaa. Matka jatkuu. Oltiin tosiaan yötä. Tossa toi näkyy nyt toi valomainoskin paremmin. Oltiin yötä Yöpuuhotellissa. Ihan 5/5 palvelu, huone, tyyny, TV. Okei, siitä mä otan 0,2 pistettä. Se olisi pitänyt olla isompi, mutta muuten aamupalat ja kaikki toimi. Ja noin kaikki huoneet on erilaisia, me katsottiin tuossa netistä, niin ne ei ole samanlaisia. Ehkä mikä, kaikissa on oma teema, joten jos olette Jyväskylän seudulla, niin tulkaas käymään. Nyt matka jatkuu. No niin, vielä 1,5 tuntia lennon lähtemiseen. Pääset ekaa kertaa. Sä oot ihan fiiliksissä. Oho, se hyppäsi tohon mikkiin. Oot fiiliksissä. Voit katsoa tosta, kun se lähtee vakain askeli ylöspäin. Joo, ja se ainakin
sit lähdetään lentämään 8 minuuttia. Näyttäis lentoajaksi. Ja sinne mennään. Ei muuta kuin lennolle. Jyväskylässä paistoi aurinko ja Laukaassa sataakin sitten jo vettä, mutta hyvin vaan päästiin. Nyt mennään seuraavaksi aikuisten huvipuistoon, niin kuin Teiskonen sanoo. Teiskosen pippi, 20. vuosi. Varma kalleimmat lippalakit. Siellä on. Mä laitoin sulle sinne pikku ekstraa, niin. Oi. Siellä on. Oliko siellä ihan itselleni vai pelkästään? On ihan, ihan sulle, ihan sulle. Laitoin paidankin. Kissa kuule pois tuolta. Niin kyllä, kyllä. Tuli tästä nyt se K18 tarina. Se on juuri näin, me otettiin ne. Hei, suuret kiitokset. No niin, lähdetään katsomaan sitten Teiskosella, että mitä täällä on ruokana. Mä näin, että siellä oli jo possu, mutta tulkaa mukaan, mennään tsiikaamaan. Linjastoja on ainakin sen verran, että ei ole ruuhkaa. Menu, salaatteja, paahtopaisti, paholaisen hillo ja paahtopaisti. Aika mielenkiintoinen. No, katsotaan. Ja eilisen verrattuna tietenkin, niin täällä on. Täältä saa ainakin syödä niin paljon kuin haluaa, mutta tänä vuonna mä en tee sitä virhettä, että mä otan tästä paljon, koska meidän pitää testata, oliko täällä hodaribaari ja vielä ne loimulohet ja kaikki muutkin. Ja hotelli aamupala oli sen verran kova, että ei ole hirveän kova nälkä. Savuporo moussea. Sitten on tietenkin kaikenlaisia eri salaatteja. Tämä on tosta vaan pieni. Vaikea ei ole ottaa ruokaa, kun yrittää ottaa mahdollisimman vähän. Sellainen pieni pala riittää. Jätetään vielä hodareille ja mulle tila. Kiitoksia. Ja sitten täällä on seuraavana peruna. Perunaosuus. Moi. Saa laittaa ihan muutama vaan, ihan pari. Se riittää. Kiitos paljon. Ja mikä parasta, mistä Teiskonen aina mainitseekin ja muutkin vieraat on aina maininnut, niin kokonaisia palvattuja sikoja. Mä viimeksi sanoin telipoikia, mutta käydäs ottaas pienet. Siinä niitä on 3 kappaletta itse asiassa tällä hetkellä. Ja en tiedä, onko nurkan takana lisääkin, jos jää nälkä. Moi! Ihan vähän vaan. Se on ihan hyvä. Kiitos. Noni, kiitos. Ei täällä ainakaan nälkä jää. Kyllä täällä niinku ruokaa ja juomaa riittää oikeinkin hyvin.
aika samanlainen kuin viime vuonna, eli uskon, että on hyvä. Päästetään kuvaajakin hakemaan ruokaa. Täältä löytyy vieläkin vieraita lisää. Joo, Iivari, rallimies. Hei, mikä on sut tuonut Teiskoselle? No joo, ei, mä tulin tänne ihan yhteistyökumppaneiden kanssa vähän viihdyttää niitä, tai oikeastaan tää tunnelmahan täällä on niinku kaikista paras, että ei mitään, tässä ollaan, ja tosi hyvää ruokaa ollut. Ja oli, juomaa. Kyllä, joo. Kyllä. Ja ne on tärkeimmät täällä, ihmiset, ruokajuoma. Nimenomaan, siinä se on kiteytetty. Mitä onko se ekaa kertaa? No ei oo, mä oon ollut näissä vippihommissa ennenkin, että nää on ihan mukavia. Täällä on aina ihan eri tunnelma kuin tuolla muualla pätkillä. Koska sut tähän tossa pätkällä vetämässä? No mahdollisimman pian, mutta ei toki vielä tänä vuonna, että nyt täytyy vaan harjoitella vähän. Ja niitä auton säätöhommia, niin niitä täytyy tehdä. Mut jonain vuonna varmasti. Kyllä joo. Mä tuun sitten tänne vetää harmaata ja tsemppaamaan sua. No hyvä. Hei, kiitoksia paljon ja nauti tästä illasta ja päivästä täällä. Kiitos. Sitä samaa. Kiitos. Katsotaan mitä kaikkea, koska keli on tuolla aika hirveä. Kaikki on hänkenyt tänne pieneen telttaan. Tuolla on itse asiassa tollanen isompi teltta, missä me äsken oltiin syömässä. Katsotaan mitä tänä vuonna saa juotavaa. On oluita muutamaa, 4 erilaista ja sitten on vähän siideriä, lonkeroa, punaviinejä. On tietenkin holittomia seltsereitä, jos haluaisi pitää itsestänsä vähän huolta. Sitten tietenkin täällä on koko ajan myöskin on pähkinöitä ja on myöskin vaahtokarkkeja. Kyllä täällä pidetään huolta ja sadetakkejakin täällä on jaettu joka puolella, mutta nyt on sen verran kova sade, jos me käännetään tonne päin, että ei siellä paljon sadetakilla tee ja nyt kun ei vielä ole tullut pätkälle kuskeja. Teiskonen aina mainostaa, että tää ei oo pelkästään äijien hommaa, niin mulla on ollut niin monta haastattelussa pelkkiä miehiä, niin löytyi täältä nainenkin. Mitä mieltä sä oot ollut Teiskosen VIPin palveluista? Joo, kyllä itse asiassa on aivan hyvä. Ruoka, juoma, joo. Mikä täällä on parasta? Ehkä tää kulma. Tää ne ehkä jää kohta pohjasta kiinni. Niin, kyllä, kyllä. Täällä on aika moista. Onko se ekaa kertaa ralleissa? On ehkä ollut joskus 15 vuotta sitten. Mutta niin, siis joo, kyllä. Nyt ekaa kertaa. Joo. Mutta sellainen, me halutaan sanoa varmaan, että kyllä täällä naisetkin pärjää. No kyllä. Ei tää ole pelkästään miesten kaljanjuontia. Ei oo, ei oo. Hei, nautin rallista. Kiitos yes, paljon. Kiitos. Kiitos. Seuraava haastateltava Ville Kaukonen. Tervetuloa Teiskosen VIPiin. Miten menee? Hei, suuret kiitokset. Täällähän on ihan mukava olla ja näyttää, keli on vähän heikko, mutta ihmisillä on hyvä fiilis täällä, niin mikäs täällä ollessa mukana? Aattele, eikö ole mahtavaa, että ralli tällä tavalla yhdistää meitä? Joo, se on ollut aika hienoa nähdä tuossa, mitä ollaan tuossa kuppilan jonossa oltu, niin tosi moni tulee juttelemaan, niin kuin aika paljon täällä on varmastikin ralliyleisöä, niin tunnistaa driftingiä ja tunnistaa meikäläisen, niin tää on ollut kyllä hienoa olla täällä. No ensinnäkin kerro, mitä driftingmies tekee täällä rallistudiossa? No jos mä nyt ihan rehellinen on, niin Aki hoiti liput ja mä tulin. Sä teit niinku työtä käskettyä. Joo, me oltiin viime vuonna yhdellä pätkällä ja kuvattiin sieltä vähän video YouTubeen. Ja nyt sitten Aki halusi tehdä 2.0, niin lähdettiin eilen, aloitettiin Harjun VIPistä ja sitten tultiin tänne ja lennellään helikopterilla. Että tehdään sellaista vähän niinku 2.0 hommaa. No kerro, miten paljon sua ralli kiinnostaa? Miten paljon tulee seurattua vielä niinku driftingin ulkopuolella? Kyllä mä MM-sarjaa seuraan silleen, että aina kun esimerkiksi Esuppi ja Kalle ajaa, niin katon kaikki livet silloin aina kun kerkee. Ja sittenhän mä oon ollut tuolla SM-rallin puolella välillä haastatteluhommissa. No, miten se Kalle ja Esupin taivaalla on tähän asti kulkenut? No mä en tuota viimeistä EK:ta itse asiassa nähnyt, kun me lennettiin tänne, että mikä siinä oli ennen tätä taukoa. Mutta kyllä se on hyvältä näyttänyt, ainakin Esuppi tuossa aamulla kun kattelin, niin löysi uuden vaihteen tuohon viimeisille pätkille. No sä oot hirveän semmonen positiivinen ja iloinen ihminen. Miltä susta tuntuu, kun Sami Pajari on myös nyt tekemässä debyyttiään tuolla VRC1?
se on kyllä mahtavaa, että nuoret miehet pääsee näyttämään taitoja. Ja kyllähän ennen sitä pientä kopsua, niin Sami näytti, että pystyy ajamaan näillä ralli ykkösilläkin tosi lujaa. Että suurta peukkoa vaan sinne Samille ja taustajoukoille. No mihin sinun viikonloppu tästä vie? Nyt totta kai tämä päivä täällä nautitaan, mutta jätkö huomenna vielä seuraamaan rallia? No tällä hetkellä, jos ei nyt mitään hyviä kutsuja tuu huomiseksi mihkään, niin lähdetään huomenna aamulla kohti Vaasaa ja mennään katselemaan sitten Driftmastersin kaaviovaihetta kotia tai pidetään joku kisastudio. Että tästä itse asiassa 17.39 lähtee lento, niin lennetään suoraan karaoke-ravintola Bar Helmeen, jossa on Driftmasters kisastudio, niin me mennään sinne tsiikaamaan. No tuosta karaoke-baarista tuli mieleen, mikä on sun karaoke-bravuri? No aikoinaan ainakin joku Juice Leskisen Kaksoiselämää ja vähän riippuu fiiliksestä, mutta Kaksoiselämä on ainakin kova. No hei, nyt me lähdetään seuraamaan tuohon VRC Olliven puolelle, että miten käy Kallen ja Esupin ja Sami Pajari vielä tuossa VRC ykkösissä. Onko VRC kakkosista ketään suosikkia? No VRC, Jari Matti tietenkin ja totta kai hyvä ystäväni Teemu asun maajelee siellä kanssa, niin Teemulle ainakin tsempit. Loistavaa. Hei, kiitos Ville haastattelusta ja nautit tästä päivästä. Kiitos paljon ja nautit säkin näistä hommista. Ja tosiaan niin kuin näkyy, katsomot on aivan täynnä. Tää on tänä vuonna taas loppumyyty. Mikäli ensi vuonna joku haluaa lähteä katsomaan, niin kannattaa liput ottaa hyvissä ajoin, niin pääsette nauttimaan Teiskosen VIPistä ja palveluista. Kalle kärkee tässä välissä. Ajoivat tulos juuri ennen meidän kohtaamme. Tässä tulee Esa-Pekka Lappi, Janne Berg, Antoi Kokeilukovia. Todella kovia. No niin, Janne Fermi löytyi täältä. Se oli, mä olin pari vuotta sitten olin kaverin luona Päijälässä ja mun hyvä ystävä Mika Lemmetti jäi ihan siihen kurviin. Ja nyt vähän sama homma. Joo, se ei ollut ihan tarkoituksenmukaista. Mutta niin joo, tää on välillä tällaista. Ei ole nyt oikein asioita. Ei ole asioita. Mites saadaanko auto huomiseksi kuntoon? Kyllä se pitäisi saada kuntoon. Mut sä olit kuitenkin onnellinen äsken, kun sä näit mut ja muistit, että me lähdetään Puolaan syyskuussa. Niin se tuo aina onnen, kato kasvuelle. Hei, seuraavalla videolla näette, kun Janne Fermikaan lähdetään Puolaan. Hei, tsemppiä Janne päivää. Kiitos. Ja tosiaan, mikäli sulla on oma kopteri, niin tänne saa tulla Teiskosen VIPeihin ostaa kopteriparkki ja tulla niillä. Ei tarvi lentää pelkästään Teiskosen palveluilla. Hommat toimii. Lähdetään kohta käymään tuolla, kun vähän toi jono hellittää, niin täällä on palvelu kohdilla. Kuvataan tuolta ylhäältäkin. Ja sit lähdetään katsomaan tuolta ylhäältä jalojalolla, miltä näyttää ylhäältä Teiskosen VIPiä tää pätkä. Tää on ihan kanssa, kuuluu tähän palveluun. Vähän joutuu jonottamaan, mutta pääsee vähän kattoo hyviltä paikoilta. No niin, ei muuta kuin lähdetään ylöspäin katselemaan miltä näyttää Teiskosen VIPi ja sitten jotenkin pätkä täältä yläpuolelta. Katoitko sä, että kuinka korkealle me vielä mennään? Ei. Täällä on tosiaan helikopterikenttä on tässä. Nyt siinä on 1, 2, 3, 4, 5. Ja tää oli aivan täynnä, kun täällä oli VRC-autot niin pätkällä. Niin porukkaa riitti. Nyt on jo osa lennellyt kotia päin ja osa lähtenyt muilla. Ja tuolla näkyy itse asiassa Teiskosen bussiparkki tuolla edessäpäin. Eli todella monella kymmenellä, parillakymmentä bussilla tänne tuodaan porukka. On aika makeet näkymät täältä. Täältä näkee rallia hyvin. On aivan huikeeta, että vuosia kun ollaan tehty duunia. Viime vuonna laitoin Akille viestiä, että päästäisikö katsoa sun VIPiä, että millainen on Teiskosen VIPi, kun mainostetaan maailman parhaana. Aki laittoi tänä vuonna viestiä, että oli sen verran hyvä video, että hän tarjoaa helikopterit. Hän tarjoaa majoituksen, että tulkaa, ihmetelkää ja myöskin harjun
suuret, suuret kiitokset. Ilman Aki Teiskosta tämä video ei olisi mahdollinen. Tulkaa ensi vuonna katsomaan. What do you like? I don't like it. But you see good everything. Yeah, right. Jyväskylän Lauka. Yeah, very beautiful. Yes. On kyllä huikeat maisemat. Olihan taas reissu. Viime videolla kuvattiin noin ruokapaikat, loimulohet ja mitä siellä on, makkarabaaria ja muuta, niin niitä et näe tällä videolla, mutta ne sä näet edellisellä videolla. Kiitos kun seurasit videoja. Oikein suuret kiitokset Aki Teiskoselle ja Teiskonen Komille, kuka mahdollisti tämän koko reissu. Huikea reissu oli. Kiitos ja tulkaa ensi vuonna Teiskoselle varmasti taas lauantaina tai perjantaina Teiskosen vippeihin. Nyt meidän ei auta muuta kuin nousta helikopterilla ja lähteä kohti Jyväskylää. Laita kanava tilaukseen, kommentoi ja ei muuta kuin kiitos kun katsoit videon.